kun me oltiin koulun kanssa menossa Forum Mariniin, niin me nähtiin Reino ja Kaapeli, eli Eino ja Aapeli. Mut mä en kyllä nähnyt niitä muu. Mut mä kävelin niitä about metrin päästä. Teisiin mitään. Siis, oh my god, kun me oltiin koulun kanssa menossa Forum Mariniin, niin me nähtiin Reino ja Kaapeli.